No niin, se on taas Aktiivipojan aurinkoiset terveiset täältä lennättimestä, missä me nähtiin siis tämän viikon maanantaina 19. päivä. Ja lähdettiin pureutumaan tähän Marke-hankkeen ja palvelupilottien muotoiluun. Ja työpaja meni minun mielestä mukavasti. Me päästiin siihen ytimeen siis, että mistä se muotoiluajattelu niin kun alkaa, niin se alkaa siitä, että se yksilö, käyttäjä laitetaan sinne ytimeen ja pyritään tekemään asioita, muotoilemaan asioita niin, että ne ovat hänen näkökulmastaan järkeviä. Jos pohditaan vaikka nuorta työtöntä, niin sanotaanko, että siinä on niin pitkä ikäkäppi sukupolven välissä, että ei me voida tietää todellisuudessa tai olettaa, että mitä hän niin kuin miettii. Ja sen takia on tärkeää osallistaa heidät näihin prosesseihin, joten jos suinkin vaan saatte tehtyä, niin tehkää toki jonkinnäköisiä haastatteluita. Kasataan niitä sitten, kun nähdään kolmas päivä Piispalassa. En vielä tasan tarkkaan tiedä, minkälainen seuraava työpäivä tulee olemaan. Nämä prosessit on aina siitä mielenkiintoisia, että täytyy kovasti pohtia. Ja Maija, joka siis tulee olemaan mukana sitten viimeisellä kerralla, niin näen hänen kanssaan tuossa ja pohditaan, että miten saataisiin se mahdollisimman hienosti visualisoitua tämä palvelupolku. Ihminenhän tässä on tietyllä tavalla haasteen. Siis me itse olemme se suurin vihollinen, kun me luomme uutta, koska meidän ajattelumme rajoittavat kokemukset menneestä ja mielenmallit. Ja nykyinen maailma on hyvin usein sellainen kompleksinen kokonaisuus, jossa saattaa olla, että tietynlaiset teollisen maailman yksinkertaiset toimintamallit eivät enää toimi. Joten tuossa on tuollainen liitteenä suhteellisen pitkä työkirja-aineisto, noin 30 diaa, jolla voi niinku omaa ajattelua koettaa virittää ja sitten kokeilla tehdä niitä haastatteluja. Sellaisessa työkirjassa on myös suurin piirtein se, mitä me käytiin läpi nyt ekassa työpajassa. Tervetuloa seuraavalle kerralle mukaan. Odotan itse jo innolla, koska tämä on sikälikin erittäin kiehtova juttu. Tämä on merkityksellinen. Ja sitten tämä on sellainen juttu, että tätä ei voi vaan niin läpi juosten mennä. No, nämä ei ole aina ennenkin tehty, koska selkeästi ollaan havaittu, että se miten ennenkin on tehty, niin ei tarvitse toimia. Ja niinhän Einstein aikanaan määritteli hulluuden tehdä asioita samalla tavalla odottaen eri lopputulosta. Joten eiköhän pyritä tekemään tässä jotain eri tavalla, että saadaan erilaisia tuloksia. Oikein mukavan kirpakan aurinkoisia alkutalven päiviä. Nähdään Piispalassa 3. joulukuuta. Hei hei!